Olen täällä metsässä nyt kesälomalla ja mikä tuo on? Joku! Hei, kuka sä oot? Hei! Sä just! Hei, kuka sä oot? Mitä sä teet? Tuolla. Se on tuolla! Mitä? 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 Hittoa täällä tapaat. Mitä? Missä sä on? Hei jätkä! Tuu pois sieltä! Mä otan sut kiinni! Mitä? Taas se katoos! Minne perseeseen se heti häipyä? Pakko löytäis. Jos täällä metsästä edes tekee. Ja hiippari. Pitää siirtää semmoista vessan kattoa johonkin vastaavaan. Ah!